Tervetuloa Ficomin podcastin pariin Huomisen ratkaisuja. Tämä on vuoden 2026 ensimmäinen nauhoitus ja samalla myöskin meidän 5. tuotantokauden avausjakso. Tässä jaksossa puhutaan mediataidoista, nuorista ja somesta, digiarjesta sekä niihin liittyvistä ilmiöistä, riskeistä ja ratkaisuista. Helmikuussa vietetään myös perinteisesti mediataitoviikkoa. Se on mediakasvatuksen teemaviikko, jota on vietetty vuodesta 2013 asti ja kurkkasin tuossa ennen tänne tulemista, että mitkä silloin olivat niitä keskeisiä teemoja. Niin silloinkin yksi vahva aihe oli lasten ja nuorten oikeudet ja vastuut internetissä. Eli aika lailla samasta asiasta on tänään tarkoitus puhua. Ja hyvä niin. Minä olen Elina Ussa ja studiossa kanssani täällä ovat Elisan vastuullisuusjohtaja Minna Kröger sekä Mannerheimin lastensuojeluliiton vaikuttamistyön johtaja Esa Iivonen. Lämpimästi tervetuloa molemmille. Kiitos. Millaisiin ilmiöihin te Mannerheimin lastensuojeluliitossa tällä hetkellä törmäätte lasten, nuorten ja perheiden osalta? No Mannerheimin lastensuojeluliitossahan tehdään mediakasvatustyötä monella rintamalla, eli vuosittain tavataan voi sanoa kymmeniä tuhansia lapsia, nuoria ja myös vanhempia. Eli että meillä on erilaisia niin kuin mediakasvatus, erilaisia koulutuksia. Meillä on muun muassa yhteistyössä Elisan kanssa on superdigikoulu ja meillä on Suomen kulttuurirahaston rahoittama tämmöinen digitutkijat-hanke nelosluokkalaisille, joka on tämmöinen 1,5 tunnin digitaitojen oppitunti ja meillä on erilaisia tämmöisiä voi kouluttajia tilata niin kouluihin kuin vanhempainiltoihin ja näin. Eli tavataan tosi isolla joukolla lapsia, nuoria ja vanhempia. Ja jos ajatellaan tätä digitaalista ympäristöä, niin sehän on osa lasten ja nuorten kasvuympäristöä nykyisin. Että lapset ja nuoret ei elä missään tyhjiössä, että tämä yhteiskunnan ja maailman digitalisoituminen koskee ihan samalla tavalla kuin lapsia ja nuoria. Monella tavalla se lapset ja nuoret on jopa ehkä etulinjassa esimerkiksi sosiaalisen median käytössä. Ja tämä mediakasvatus, niin esimerkiksi YK:n lapsen oikeuksien komitea painottaa sitä, että se on jokaisen lapsen oikeus. Ja se, että jos me halutaan turvata lapsen hyvinvointi, me halutaan turvata lasten suojelu haitalliselta sisällöltä, niin kaikki lapset tarvitsevat mediakasvatusta, mutta myös aikuiset. Ja kysymyksessä tietysti vanhemmat, siellä tarvitsevat myös opettajat ja voi sanoa, että kaikki aikuiset tarvitsevat mediakasvatusta. Ja niitä ajankohtaisia teemoja, niin nythän on tullut uudet THL:n ja opetushallituksen tämmöiset digisuositukset. Se on erityisesti ehkä vanhempia puhuttanut ja se on nyt niin kuin 0-13-vuotiaille. Ja siellä on näitä ruutuaika- ja älypuhelin asiaa ja sellaista. Ja sitten toinen semmoinen aika ajankohtainen on tämä, kun meillä perusopetuslakia muutettiin sillä tavalla, että tuli tämä niin sanottu kännykkäkielto oppitunneilla. Ja tämä tietysti on niin kuin ihan myönteinen asia, että on tullut niin kuin oppitunnoille tämmöinen, mutta sitten ehkä vielä enemmän saattaa puhuttaa sitten se, että mikä se oppituntien ulkopuolinen sitten, mitä kouluissa näitä pelisääntöjä tehdään. Ja muita sellaisia, mitä paljon niin kuin puhuttaa, niin ylipäätään voi sanoa nettikiusaaminen. Meidän esimerkiksi nettikiusaamiskysely, mikä tuossa julkaistiin alkuvuodesta niin, että se on lisääntynyt ja myös semmoinen puuttumattomuus ja nuoret ei kerro aikuisille, että se on aika iso sellainen ja ehkä sellainen niin kuin nuorten oma vähän niin kuin huoli liiallisesta netin ja somen käytöstä ja mitä sille pitäisi tehdä ja tämä algoritmien koukuttavuus on ehkä sellainen mikä aika vahvasti tulee ja tietysti sitten nykyaikana ei voi olla mainitsematta tekoälyä ja millä tavalla se vaikuttaa myös lasten ja nuorten niin vapaa-aikaan kuin koulunkäyntiin ja ihan kaikkeen siihen arkeen. No siinähän se tyhjensi tämän podcastin sisällön oikeastaan aika hyvin, mutta mä olisin kysynyt vielä, että miten teillä Mannerheimin lastensuojeluliitossa nämä digi- ja somekysymykset, niin kuinka suuri osuus se teidän työstä on tällä hetkellä? Teillä on muutakin. Meillä on tietysti paljon muutakin ja näin, mutta että kyllä se on sillä tavalla niin kuin, se on koko ajan niin kuin kasvanut, että se on monella tapaa esimerkiksi vanhemmat on hyvin kiinnostuneita, nuoret itse on hyvin kiinnostuneita, tulee paljon niin kuin, juuri näitä esimerkiksi näitä kouluttajapyyntöjä, media on hyvin kiinnostunut. Eli kyllä se on sellainen, että se puhuttaa niin kuin hyvin paljon ja siinä ehkä sellainen, että se
mikä mua niin kuin paljon mietityttää, että se digimedia ja ylipäätään esimerkiksi some, niin sitä aika usein niin kuin vähän niin kuin ajatellaan semmoisena erillisenä asiana, mutta sehän on niin kuin ihan samat lainalaisuudet ja esimerkiksi kaikki tunteet ja kaikki tällaiset ja sellaiset ihan miten me kohdataan ihmisiä muutenkin, niin ne tulee tietysti aika eri tavalla siellä digimaailmassa, mutta tulee kuitenkin. Että sitä ehkä ei pitäisi niin kuin tehdä niin erilliseksi. Et Suomi on ehkä tämmöinen insinöörien luvattu maa, niin me aika usein katsotaan sitä aika teknologisesti. Niin. Ja meiltä saattaa unohtua sieltä monia semmoisia tärkeitä puolia. No mites teillä yrityksessä? No jos mä ajattelen operaattorina, miten me katsotaan lasten ja nuorten netin käyttöön, niin se näkyy meille vahvasti mobiilikäyttöisenä, tosin kyllä niin kuin monikanavaisena, jatkuvana. Mä vähän varmaan toistan, mitä säkin sanoit. Älypuhelin on sellainen keskeinen väline ja netti on läsnä arjessa nuorilla koko ajan koulussa. Nyt tietysti kun nämä kielot on tullut, niin ei samalla tavalla, mutta vapaa-ajalla ja sosiaalisissa suhteissa ja viihteessä. Ja se datan käyttö kasvaa ja siellä on niin kuin video ja pelit ja sosiaalinen media, jotka mitkä korostuu siellä erityisesti. Sitten me nähdään niin kuin se selkeästi niin, että Tämä niin kuin verkko on nuorille tärkeä. Se on niin kuin tällainen yhteisöllisyyden väline ja itseilmaisun ympäristö, mikä on sellainen positiivinen teema, kun ajatellaan nuorten kasvua ja itsenäistymistä. Ja siellä on tietysti, niin kuin jo tuossa tuli tekoäly mainittua koko ajan, ikään kuin se ympäristö muuttuu ja sinne tulee uudenlaisia asioita ja ilmiöitä, joita pitäisi sitten pystyä hallitsemaan siinä digitaalisessa ympäristössä. Tutkimusten mukaan niin nuoret käyttää tuommoisen 30-40 tuntia viikossa sosiaalisessa mediassa tai netissä. Ruutuaika, miten nyt halutaan sitä termiä käyttääkin. Niin siellä leviää myös kaikenlaisia näitä haasteita ja osa niistä on aika viattomia ja hauskoja ja osa tietysti äärimmäisen vaarallisia. Viime aikoina julkisuudessa on erityisesti puhuttanut tämä telemastoihin kiipeäminen, josta valitettavasti tämä tapaus Tampereella päättyi myöskin sitten traagisesti 15-vuotiaan nuoren kuolemaan. Mikä näissä maastokiipeilyhaasteissa ja vastaavissa ilmiöissä, niin missä niistä oikeastaan on kyse ja miksi ne vetoo niin vahvasti nuoriin? Joo, tämä on kyllä ihan todellinen ongelma, että meillähän on semmoinen ML:ssä tämmöiset vaaralliset somehaasteet verkkopalveluja. Se on muuten tosi hyvä. Musta se on, Kiitos. Olen ottanut sen, tilannut sen itselleni, vaikka enää sen ikäisiä nuoria olekaan, mutta musta se on hyvää viestintää. Joo, ja se tuli ihan siis aidosta, että siellä oli sellainen äiti, jonka poika oli tämmöisen vaarallisen somehaasteeseen, hän oli menehtynyt ja siinä on, niin kuin, se on lähtenyt siitä. Joo, niin siitä se traaginen tausta. Kyllä, tämmöinen näin ja hän otti yhteyteen. Joo, että jos olisi vanhempi tiennyt, niin olisi voinut vaikuttaa. Kyllä, niin. Juuri näin. Ja tämä on todella niin kuin iso tekijä ja siellä on juuri tämä ihan vaaralliset somehaasteet, että se voi johtaa kuolemaan, se voi johtaa vakavaan loukkaantumiseen ja siinä on tietysti monia tällaisia niin kuin nuorilla on tämmöinen niin kuin riskinarviointikyky on tietysti niin kuin aikuisia heikompi, eli että se on tässä ihan niin kuin keskeinen. Ja sitten tietysti tämä sosiaalinen tämmöinen niin kuin ryhmäpaine, hyväksynnän tarve, ryhmään kuulumisen tarve, itsetunnon pönkittäminen. Sitten tosiaan nämä algoritmit, eli ne tulee hyvin, niin kuin, saattaa tulla hyvinkin niin kuin nopeasti ja välttämättä aikuiset ei liiku niissä samoissa sosiaalisen median sovelluksissa ja sitten se taas niin kuin tämmöiset hyvinkin dramaattiset ja visuaalisesti näyttävät, niin ne sekä leviää siellä somessa että myös ne niin kuin koukuttaa. Uteliaisuus tietysti. Juuri tämä tämmöinen itsetunto, identiteetin rakentaminen, niin ne on ihan tämmöisiä, niin kuin voi sanoa, mitkä niin kuin koukuttaa. Niin ei mulla tuohon kyllä oikeastaan aika hyvin niin kuin mun mielestä, mitä me Elisalla ollaan ajateltu ja käyty teinkin kanssa keskustelua ja mitä itsekin tunnistan, niin ihan juurikin tämä. Ja siellä on just tämä nuori ihminen on kasvamassa, aivot on kehittymässä. Sä puhuit siitä kyvystä tunnistaa niitä riskejä ja näin poispäin. Ja sitten tietysti on ne algoritmit, jotka niin kuin, on kyllä myöskin sen mallisia, että ne koukuttaa ja ne luo niitä palkitsemismekanismeja, joilla sä ikään kuin palaat takaisin. Ja haet sitten toisaalta hyväksyntää siltä sun viiteryhmältäsi ja näin poispäin. Niin kyllä siellä on ihan
oikeastaan niin kuin vastaavat mekanismit, mitkä meillä on niin kuin sosiaalisessa kanssakäymisessä, niin muutoinkin. Mutta ne on vaan siellä sitten huomattavasti niin kuin, vaikeammin hallittavissa ja ehkä niin kuin tunnistettavissa ne aiheet. Ja tämähän toisena aika lailla meille toimialalla iholle just tämä mastokiipeilykysymys. Kyllä. Ja jos miettii vielä sitä niin mitä meidän olisi pitänyt tehdä enemmän? Mehän viestittiin siitä, te viestitte myöskin sen, niin kuin sen vanhempien kontaktilistan kautta, mutta kysymys jää, että olisiko pitänyt tehdä jotain vielä? Mä uskoisin näin, että tietysti aina jälkeenpäin voi sanoa aina, että olisi pitänyt tehdä enemmän ja näin, että tästä pitäisi olla, että se ei ehkä niinkään vielä semmoinen niin kuin spottimainen, että se on niin kuin hyvin tärkeää, että tästä niin kuin, että on juuri tämmöinen haaste, koska se tuo sitä tietoisuutta ja näin, mutta että ylipäätään ehkä puhua näistä somehaasteista, että ja ottaa se niin kuin laajasti, niin kuin, se on niin kuin laaja yhteistyö, että siinä on tietysti vanhempien ja kotien rooli on ihan keskeinen. Joo, kyllä. Siinä on koulun rooli on keskeinen, nuorisotyön, kaikki, jotka kohtaa niin kuin nuoria, niin se on niin kuin syytä ottaa niin kuin puheeksi ja sillä tavalla niin kuin semmoisen niin kuin keskustelun ja sellainen, että vaan kielletään, että älkää nyt tehkö sitä tai tätä, mutta tuoda niin kuin esille, että ollaan aidosti kiinnostuneita siitä niin kuin nuorten tekemisestä ja mitä nuoret kohtaa siellä somessa ja sitten tuoda niitä sillä tavalla, niin kuin voi sanoa nuorisoystävällisellä tavalla sitä niin kuin keskustelua ja yrittää niin kuin ymmärtää juuri niitä syitä, miksi ne nuoret tekee sitä, että siinä niin kuin haetaan semmoista niin kuin vähän se, juuri tämmöistä niin kuin identiteetin rakentamista ja hyväksyntää ja on sitä ryhmäpainetta, niin että miten niitä voidaan niin kuin käsitellä. Just näin, eli toi oli musta hyvin sanottu toi, että kun sä sanoit, että ei vaan niin kuin kielletä, että et saa katsoa, ei saa, vaan lähdetäänkin käymään sitä dialogia, että ymmärretään myös niin kuin mistä on kysymys, vanhemmat varsinkin, että lähtisi niin kuin sitä kautta rakentaa sitä myöskin omaa ymmärrystä niistä asioista ja sitten samalla tuomaan sitä tietoa niille nuorille, että itse asiassa joku somehaaste, niin se ei välttämättä olekaan totta. Sehän voi olla ihan tekoälyn tekemä ja ne riskit siellä on käytännössä niin sellaisia, että niissä käy huonosti, jos sä lähdet tekemään niitä. Et sellaista keskustelua ja kasvatustyötä, mediakasvatustahan se on niin kuin käytännössä. Mutta kertoisiko ne teinit sitten enää vanhemmille, että ei meillä on tämmöinen juttu, että me kiipeillään tuonne mastoihin? Se on varmaan just noin, että jostain yksittäisestä haasteesta, kun se on jo menossa ja sä oot jo ehkä niin kuin sopinut. Tiedetään, että se on vähän kuitenkin. Niin ei varmaankaan, mutta mä ajattelen samalla tavalla, kun me puhutaan muistakin niin sellaisista asioista, jotka on nuorille haitallisia, niin mehän käydään niin kuin kouluissa ja vanhemmat käy keskusteluja, on se sitten alkoholin käyttöä tai huumeita tai väkivaltaa, niin me keskustellaan, me puhutaan niistä, semmoinen niin kuin, että mikä on ok, mikä ei, mitä sitä voi seurata ja näin poispäin. Niin kyllä se sen tietoisuuden lisääminen varmasti on ihan tärkein väline. Kelaa Minna vielä kertaalleen, että mitä varten sinne mastoon kiipeileminen on äärimmäisen vaarallista. No sen takia. Muutakin kuin tämä putoamisriski, mutta siis. Se putoamisriski on tietysti se ihan ehdottoman tärkeä, mutta siellä on myös mahdollisuus saada sitten sähköiskuja ja oikeasti viottuu sit sillä tavalla, että voi olla, että sä et kuole, mutta se voi olla, että sä vahingoitat itseäsi sillä tavalla, että sä et esimerkiksi voi enää koskaan kävellä tai toimia normaalisti. Onko Esa jotain nyt menossa semmoista, mikä olisi vanhempien hyvä tietää? No kyllähän koko ajan on erilaisia niin kuin, somehaasteita, että siellä esimerkiksi yksi sellainen niin kuin ilmiö on tietysti tuohon voi sanoa tämmöiseen niin kuin, terveyteen liittyvät niin kuin semmoiset niin kuin äärimmäiset niin kuin haasteet, jossa voi tulla sellaiseen niin kuin laihduttamiseen ja tämän tyyppiseen, niin kuin, joka niin kuin johtaa sitten ihan niin kuin terveyden niin kuin vaarantamiseen. Sitten siellä voi ylipäätään tällaisia, niin kuin, miten on niin kuin riskien niin kuin vähättelyä monella niin kuin tapaa.
kyllähän niitä koko ajan niin kuin on. Ja kun tämähän on tietysti globaali, että nehän voi olla ne somehaasteet tehty jossain Taimaassa, että eihän ne välttämättä ole niin kuin Tampereelta tunne somehaasteet. Tampereelta ne ainakaan että se on tässä niin kuin, ja juuri mitä Minna sanoi, niin niitä voi olla monet on niin kuin tekoälyn tuottamia, jotka näyttää niin kuin ihan aidoilta. Juuri näin. Eli se on hirveän vaikea tunnistaa se, oikeasti onko se edes tehtävissä se haaste, mutta ne on hyvin tehtyjä ja sillä tavalla koukuttavia, että jos ei nuori tiedä, jos ei ole käynyt sitä keskustelua, jos ei ole sellaista vertaisryhmää, joka olisi ikään kuin pystyisi keskustelemaan siitä, että tämä ei ole järkevää, niin sitten voi käydä niin, että lähtee kokeilemaan. Hyvin nostitte molemmat esiin sen, miten tämä kielto on hyvin, se on helppo. Kieltäminen on helppoa meille aikuisille, mutta se ei välttämättä ole se kaikkein toimivin ratkaisu. Ja nythän keskustellaan myöskin paljon sitten tästä niin kuin kieltolinjasta näiden nuorten sosiaalisen median käyttämiseen. Australiassa tuli viime joulukuussa voimaan tämä, että kielletään some alle 16-vuotiailta. Samaa keskustelua käydään aika paljon EU-maissa, erityisesti Pohjoismaissa, myöskin meillä Suomessa. Meillä pääministeri ehdottaa somekieltoa alle 15-vuotiaille. Sitten tuli tämä, niin kuin totesit tässä, tämä THL:n ja opetushallituksen yhteiset suositukset, jotka taas sitten lähtee siitä juuri vähän niin kuin toisesta kulmasta, että asiasta pitää puhua, keskustella ja antaa vanhemmille niitä välineitä käsitellä niitä. Niin mikä tässä nyt sitten oikein on se paras tapa lähestyä? Onko tämmöinen täyskielto? Niin meillä ei ole tietenkään vielä sitä esimerkkiä tai kokemusta muualta, että voitaisiin sanoa, toimiiko se. Australiassahan on johtanut sitten oikeusprosesseihin ja muihin ja siellä käydään sitä jatkuvaa vääntöä. Mutta se tulee olemaan todennäköisesti se, mistä me ensimmäisenä saadaan sitä kokemusta siitä, että miten kieltolinja voidaan käytännössä toteuttaa. Mutta mihinkä me tämä keskustelu pitäisi nyt niin kuin ohjata? Mä ajattelin sillä tavalla, että tämä on tosi hyvä, että me oikeasti puhutaan näistä asioista ja otetaan nämä esille ja käydään niin kuin sitä keskustelua. Ja sillä tavalla niin kuin myös ehkä ymmärretään paremmin sitä, että mikä on se asia, miltä me halutaan meidän nuoria ja lapsia suojella. Ja sitten samalla me ehkä keskustellaan myös siitä, että me puhutaan nytkin tässä, me käytetään lapset ja nuoret, että se on niin kuin yksi kokonainen ryhmä, mutta siinähän on niin kuin ikäkausissakin jo eroja, että minkä ikäisestä lapsista me puhutaan, minkä ikäisistä nuorista me puhutaan. Taikka sosiaalinen media. Siinäkin me käytetään tämmöistä geneeristä. Siellä on WhatsAppit ja siellä on TikTokit Juuri näin, ja jos puhutaan vaikka sosiaalisesta mediasta, niin nuorille, teineille, niin se on myös semmoinen paikka, missä syntyy ystävyyssuhteita. Siellä tapahtuu paljon positiivisia asioita. Toki haetaan hyväksyntää, mutta myös positiivisilla tavoilla. Ja se on tietenkin niin, että kun asetetaan jo niin kuin kieltoja, niin sitten vanhempien näkökulmasta se voi olla helpompaa se perustelu ikään kuin. Sitten sä oot niin kuin samassa linjassa muiden kanssa. Että se helpottaa ehkä sitä kasvatustyötä jollakin tavalla. Mutta se ei ole ihan niin mustavalkoinen tämä kysymys. Niin mun mielestä tässä on tiettyä vertailtuvuutta tuonne energiajuomakeskusteluun, joka meillä oli siis joku 10-15 vuotta sitten, jolloin monesti haluttiin kieltää ne täysin. Meillä on tänä päivänä sitten kuitenkin näitä kofeiinipitoisia tuotteita hirveän laaja valikoima kaupassa. Ihan samalla tavalla kuin meillä nyt sitten on sosiaalisen median palveluita tosi erilaisia ja monenlaisia. Mutta se keskustelu, mikä silloin käytiin liittyen siihen kieltolinjaan, niin se on kuitenkin tuonut vanhemmille sitä ymmärrystä siitä, että ei se ole ok. Se ei ole ok korvata aamiaista sillä energiajuomalla ja se ei ole ok juoda joka päivä energiajuomaa vaikka välipalana. Että se niin kuin, siis kaikki tämä keskustelu, mitä käydään, ja musta on ehkä ihan hyväkin, että se käydään tämmöisen niin kuin kovan linjan kautta, niin se tuo vanhemmille kuitenkin sitä ymmärrystä, että tässä on ihan oikeasti ongelma, mistä me puhutaan. Ja siinä on paljon hyvää, mutta meidän pitää pystyä sitä ongelmaa ratkaisemaan. Ja sehän on, niin kuin sanottu, niin tässä on monen kertaan noussut esiin tämä vanhempien rooli. Joo. Just näin. Ja sitten kasvatetaan sitä ymmärrystä, että mitkä ne on ne asiat, ne negatiiviset vaikutukset, mitä me halutaan suojata. Ja sitten ehkä löytyy paremmin niitä keinoja, jotka oikeasti sitten auttaa meitä suojelemaan lapsia
sillä sopivalla tavalla. Ja kuitenkin niin että sit ei menetetä sitä hyvää, mitä me niin kuin sit kuitenkin siellä jos me nyt otetaan tämä sosiaalinen media tai älypuhelimet ylipäätäänkin, niin mitä se voi tuottaa? Joo, tästä mä jatkan, niin tämä on juuri näin, että se tämmöinen niin kuin täyskieltoajatus, niin se on vähän sellainen niin kuin yksinkertainen ratkaisu monimutkaiseen ilmiöön ja monimutkaisiin ongelmiin. Ja yleensä sellaiset, se on vähän tällainen, että kun mennään sutta pakoon, niin tulee karhu vastaan, että siellä tulee sitten itse asiassa ihan uusia ongelmia. Eli semmoiset sosiaalisen median täyskieltoratkaisut, niin jos nyt otetaan nyt vaikka joku 15-16 alle, niin siellä voi olla sitten, että niitä edelleen käytetään, eli sitä eri tavoin niin kuin nuoret voi kiertää sitä kieltoa ja sitten se on täysin piilossa. Nuoret ei enää uskalla kertoa siitä kenellekään, että kokee esimerkiksi seksuaalista väkivaltaa siellä, niin he on niin kuin, kun he ajattelee, että he on niin kuin rikkonut sitä kieltoa, niin he ei uskalla sitten niin kuin... He on vähän niin kuin syyllisiä. Niin, kyllä. Siinä tulee Joo. niin kuin kaksinkertainen häpeä ja tästä voi tulla ihan niin kuin lasten turvallisuuden kannalta, niin siitä voi tulla niin kuin todella vakavia ongelmia. Sitä pitää todella niin kuin miettiä, että me Mannerheimin lastensuojeluliitossa aina korostetaan kaikissa, jotka niin kuin lapsiin ja nuoriin kohdistuu, niin lapsiin ja nuoriin kohdistuvien vaikutusten arviointia. Että some, jos tulee tämmöinen totaali somekielto, sillä on hyviä asioita, sillä on myös huonoja asioita. Ja tämä pitää niin kuin tunnistaa siinä. Ja niin kuin Minna sanoi, niin kyllähän sosiaalisessa medialla on paljon hyviä puolia. Että jos me ajatellaan vaikka näitä WhatsApp-ryhmiä, niin on esimerkiksi perheen sisäinen WhatsApp-ryhmä, jossa lapset keskustelevat vanhempiensa kanssa. On koululuokan WhatsApp-ryhmä tai on esimerkiksi harrasteseura. Onko meistä pärjäisi ilman niitä? Niin tämä yhteydenpito, niin silloin myös, kyllä sosiaalisella medialla on myös turvallisuutta lisäävä, silloin myös niin kuin paljon sosiaalisia niin kuin suhteiden ylläpitoa niin kuin lisäävä, yksinäisyyttä vähentäviä vaikutuksia. Että kyllä nämä kaikki pitää niin kuin ottaa huomioon. Tietysti sellainen puoli, että se tietysti antaa ehkä vanhemmille semmoista niin kuin selkänojaa tämmöiset niin kuin säännöt näin, että vanhemmat joskus voi olla vähän niin kuin, että ei ole oikein semmoisia keinoja, niin tämän tyyppistä se voi niin kuin auttaa ja kyllähän se niin kuin varmaan tuommoiset niin kuin ruutuaikaa niin kuin vähentäisi näin, mutta sitten jos siellä tulee sillä tavalla, että tulee todella tämmöisiä niin kuin uusia vakavia turvallisuusriskejä, niin kyllä ne pitää vakavasti niin kuin ottaa huomioon ja niin kuin Minna sanoi, niin kyllähän, että siinä on se, että minkälainen se sosiaalinen media on, nyt on hyvin erilaisia ja samoin tietysti, että mitä sisältöä siellä on. Ja sitten mä haluaisin vielä ihan viimeisenä sanoa tässä, että Suomihan on ihan nykyinenkin hallitus niin hyvin vahvasti digitalisoi tätä maata. Esimerkiksi hallinto, kaikki Suomen julkinen hallinto, niin siellä on hyvin vahva digitalisointi. Digitaalisuus ensin. Digitaalisuus ensin. Ja sitten me ajatellaan, että se on digitaalisuus ensin koko yhteiskunnassa, mutta että lapsille ja nuorille digitaalisuus on paha, se on huono. Ei digitaalisuutta. No, niin se on vähän vastakkainasettelu. Mä en oikein ymmärrä sitä, että onko lapset jossain toisessa yhteiskunnassa. Eli kyllä meidän täytyisi sitten katsoa tätä laajemminkin. Ja sitten, mikä mä oon kanssa huomannut, että digitaalisuus vapaa-ajalla, se on aina huono, mutta digitaalisuus koulussa, niin siitä voidaan vaikka kuinka olla sitä ruutuaikaa. Että jos me ajatellaan nykyajan lukiolaisia, niin ainakin omat lukiolaiset, niin kyllähän ne oli kaikki digitaalisia ne oppimateriaalit. Että kyllähän siitäkin sitä ruutuaikaa tulee aika paljon, kun kaikki oppimateriaalit koulussa ja läksyjen tekeminen on digitaalista. Että kyllä meidän pitää olla rehellisiä tässä katsoa tätä kokonaisuutta ja tehdä niin kuin ihan aidot vaikutusten arvioinnit. Ja mitä nostitte molemmat esiin, nämä algoritmit ja näiden digitaalisten palveluiden turvallisuus, niin meillähän on olemassa lainsäädäntöäkin jo. Siis tämä Digital Services Act, joka on meilläkin implementoitu kansalliseen lainsäädäntöön, niin nämähän on semmoisia, jotka meidän pitää niin kuin Euroopassa yhteisesti niin kuin vaatia, että ne palvelut tehdään myöskin nuoriso niin kuin turvalliseksi. Kyllä. Kaikkien palveluiden pitäisi olla lapsille ja nuorille turvallisia. Ja siihen pitää näitä keinoja vaatia. Eli meillä on olemassa myöskin instrumentteja, jotka meidän pitäisi käyttää ennen kuin ennen kuin sitten otetaan tämmöistä täyskieltoa, jossa on kaikki valvonta ja muu, ja sitten tämä oli musta aika hyvä toi pointti siitä, että se tekee siitä niin kuin jollakin lailla sitten kiellettyä ja eikä se
se ei poista sitä kokonaan kuitenkaan. Ja sitten siinä ehkä tullaan myös ihan siihenkin, että jos me ajatellaan nuorten kasvua ja näin poispäin, niin tämähän pitäisi olla myös tämä digitaalisuuteen kasvaminen, sellainen oppimisen polku, mutta se pitää olla tietysti tuettu ja turvattu. Jos me laitetaan täyskielto, niin silloinhan se tietyllä tavalla sä et pääse kasvamaan siihen, miten mä otan tämän haltuun ja miten mä opin ja osaan käyttää näitä. Et jotenkin meidän pitäisi niinku myös tämä niinku tietyllä tavalla huolehtia siitä, että lapsista kasvaa itsenäisiä, hyviä toimijoita digitaalisessa ympäristössä, että he tietää ne vaaran paikat ja osaa toimia siellä oikein. Meillä on ollut tämmöinen itse asiassa toimijalla, mehän on ajettu sitä, että siellä koulussa ei uutta oppiainetta, ei uusia tuntikehyksen tunteja, vaan niitä oppiaineita, mitä siellä on, niin käytäisiin läpi sitä, että miten tämä niin kuin tietoturvaa esimerkiksi pystyy joka ainoa omalta osaltaan. Ja sitten myöskin sitä algoritmien ymmärtämistä, että ne niin kuin tavallaan sitä ymmärrystä haettaisiin. Meillä on kuitenkin mahdottoman hyvä koulujärjestelmä, jossa kyllä pystytään näitä asioita myöskin käymään. Kyllä. Ja niitä varmasti osassa kouluista käydäänkin, mutta että se olisi myöskin sitten niin kuin kaikkia koskevaa. Niitäkin kouluja, jos opettajat välttämättä ei niin ihan hirveän paljon ole kiinnostuneita itse. Kyllä, ja tässä tämä opettajan täydennyskoulutus on todella niin kuin tärkeässä roolissa, että siinä tarvitaan niin kuin jatkuvaa täydennyskoulutusta, että sitä niin kuin panostaa siihen juuri, että mediakasvatusta, niin sitä voidaan tehdä koulussa ja oppilaitoksessa hyvin monessa eri aineessa, että siihen ei tosiaan niin kuin tarvita mitään omaa oppiainetta. Me ollaan tehty 2014 vuodesta asti pidetty tällaisia digikouluja ja menty kouluihin opettamaan aluksi koodaamista, koska sehän on niin kuin myös, että mitä nämä sovellukset on, mistä ne tulee ja näin poispäin. Otettu sinne myös näitä elementtejä, että miten toimit turvallisesti netissä. Kyllä ne on ollut tosi kysyttyjä ja opettajat on ollut innoissaan, että ne on voinut ottaa oman luokan siihen ohjelmaan mukaan ja lapset on tykännyt siitä, että kyllä niitä taitoja tarvitaan niin kuin opettaa ja sitten pitää päästä käyttämään niitä. Mutta yksi asia, mistä me ollaan varmaan yksimielisiä tämänkin pöydän ympärillä on se, että se kännykkäkielto kouluihin on ihan asiallinen. Kyllä. Kyllä. Välitunti. Ainakin se, että näillä oppitunneilla, että sitten välitunneillakin voi olla kyllä sellaisia tilanteita, jossa on ihan perusteltua, että se lapsi tai nuori käyttää, mutta tietysti pääsääntöisesti ei. Tosin sanoit just tuossa, niin kuin todettiinkin, että me puhutaan paljon vapaa-ajasta ja siitä, ja sitten meidän koulukäytännössä on hyvin paljon siellä digiaineistojen parissa. Niin, kyllä. Niin. Mutta kaikki muu tämmöinen niin kuin sosiaalinen kanssakäyminen on se, mitä me nähdään pahana siihen liittyen. Kyllä. Ja siinä mitä Minnakin sanoi tätä, niin mä kanssa ihan samalla tavalla korostan tätä vaiheittaista oppimista. Että ei sitten, että jos niin kuin tulee joku tietty ikämäärä, niin sen jälkeen ei tiedä yhtään mitään ja sitten pitäisi osata niin kuin kaikki, niin kyllä se on monella tapaa niin kuin silloin siinä sellaisia niin kuin haavoittuvuustekijöitä. Että kyllä tämmöinen niin kuin vaiheittainen ja turvallisen aikuisen, on se sitten vanhempi tai on se sitten opettaja, niin kanssa yhdessä asioiden niin kuin opettelu ja pohdinta. Just näin, että se aikuinen kulkee siinä turvallisten vierellä ja auttaa, että se on turvallista siellä toimia. Joo. Katsotaan sitten vielä hetki eteenpäin, niin toivoisin, että sanoisitte 3 keskeisintä taitoa, joita tämän ajan lapsi ja nuori tarvitsee digimaailmassa. 3 pointtia saisi nyt sanoa. Aloittaako Mannerheimin lastensuojeluliitto? Joo, kyllä mä sanoisin tässä ensimmäisenä, että on tämmöinen niin kuin voi sanoa kriittinen ajattelu, että kaikki mikä on somessa, niin ei ole totta. Että se on ihan tämmöinen niin kuin kriittinen medialukutaito ja siinäkin meiltä löytyy meidän nettisivulta. Mä tick the box, mulla oli ihan sama. Se on hyvä. Toinen, mitä me nyt sä et voi sanoa. Mannerheimin lastensuojeluliitossa korostetaan, niin kyllä tämmöiset niin kuin tunnetaidot ja empatia ja itsesäätely, eli että sitä omaa median käyttöä, niin mitä tunteita se herättää ja myös sitä, että osaa vähän itsekin sitä ruutuaikaa ja niitä omia tunteita, mitä sieltä tulee. Ja kolmantena kyllä me niin kuin korostetaan semmoista niin kuin turvataitoja ja siinä niin kuin riskien ymmärtämistä ja sitä, että mistä sitä apua saa. Ja me ollaan tosi huolissaan siitä, että entistä vähemmän niin kuin nuoret sitten kääntyy aikuisten puoleen esimerkiksi näissä nettikiusaamisasioissa.
Tuossa meni nyt kyllä 2 mun kohtaa. Eli ihan samaa mä ajattelen, että se kriittisyys, se medialukutaito ja kriittisyys niihin sisältöihin ja kyky osata ymmärtää, että mikä on totta ja mikä ei. Sitten toinen, sä puhuit tästä tietoturvasta, turvallisuudesta. Osaa niin kuin hallita sitä ympäristöä, missä toimii, tietää, mitä kannattaa tehdä, mitä ei. Ja sitten ehkä mä niin kuin tuohon lisäisin sen, mitä sanoit, mikä on nyt sitten vähän eri, niin on sitten se, että meidän pitäisi saada myös vanhemmat oikeasti kiinnostumaan siitä ja ymmärtämään, mitä siellä netissä on ja mitä siellä tapahtuu ja mitä he voi tehdä. Ja luoda niin kuin ohjeistuksia, niin kuin te olette tehneet Mannerheimin lastensuojeluliitossa ja meiltäkin niitä on tehty, että osataan suojata ja turvata ja kulkea siinä lapsen kasvun rinnalla. Se on se vanhempien tärkein. Se on tärkein tehtävä. Joo, ihan täysin samaa mieltä. Eli tämä voi sanoa nykykasvattajan niin kuin kyllä tämä mediataitojen kasvattaminen ja että olla kiinnostunut siitä lapsen niin kuin median käytöstä, niin se on ihan aivan olennainen asia. Mitä me sitten toivotaan päättäjiltä ja yhteiskunnalta? Minkälaista ajattelua tähän kysymykseen? No kyllä mä sanoisin siinä, että mitä mä jo sanoin, tämä vaikutusten arviointi ja juuri lasten ja nuorten näkökulmasta. Että me tarvitaan oikeasti sitä niin kuin lapsen maailman näkökulmaa ja siinä tarvitaan niin kuin lasten ja nuorten kuulemista. Että lapsilla ja nuorilla on paljon sellaista tietoa myös tästä sosiaalisesta mediasta ja median käytöstä ylipäätään, jota meillä aikuisilla ei ole. Me tarvitaan sitä tietoa, meidän pitää kysyä sitä. Joo, mä ajattelin kanssa, että niin kuin tässä jo puhuttiinkin, että nyt niin kuin tämä ei ole mikään yksinkertainen ongelma, että ei ole niin kuin joko tai. Että yhteiskunnassa ymmärrettäisiin tämä monimutkaisuus ja lähettäisiin juurikin tutkimaan ja tietenkin tämän keskustelun kautta, mutta myös tutkimaan, että mitkä ne vaikutukset on ja mitä me halutaan ratkaista ja mitkä olisi ne parhaimmat tavat ratkaista niin, että ne nuoret on myös siinä keskustelussa mukana vaikuttamassa niihin päätöksiin. Tämä on varmaan teidän viesti myöskin päättäjille tästä keskustelusta, eikö niin? Kyllä. Lämpimät kiitokset vierailusta Elisan vastuullisuusjohtaja Minna Kröger sekä Mannerheimin lastensuojeluliiton vaikuttamistyön johtaja Esa Iivonen. Ja kiitos myös sinulle, joka kuuntelit Digiala huomisen ratkaisuja podcastia. Seuraava jakso ilmestyy jälleen ensi kuussa ja kaikki aiemmat jaksot löytyvät joko YouTubesta tai Spotifysta. Kannattaa myös käydä tutustumassa Ficomin toimintaa verkkosivuillamme ficom.fi. Kuulemisiin.